No mutta sieltähän saapuu Oula Mälkettä ja meidän Mulusjärven oma mestari. Mitäs näitä täällä maalikylissä? No terse, minä tulin käymään täällä. Mä olen menossa tuonne Norjaan. Mä olen menossa Lillihammerin. Jaha, Lillihammerin menossa. Ja vai? Mitäköhän ihmettä sulla siellä nyt on? No kuule, mä olin menossa työhommiin vähän katsomaan, että minkälaista sieltä löytyy tuota... Jaa, että töihin. No saa, eikö sinut olla poroisäätänä täällä Mulkkujärvessä ihan niinku ennenkin? No eikä minä joudu siellä täällä olemaan, eikä täällä päin. Kato, kun mä olen menossa sinne hommiin. Minä olen hiihtoliiton hommissa. Hiihtoliiton hommissa? Joo. Jaaha. Mutta Oula, kun minä muistan, että sinä olet kerran tuollakin tuolla Albertkylissä töissä. No kato, et sinä ihan vielä paukata olekaan. Niinhän minä olinkin. Samassa hommassa. Samassa hommassa. Eli mitä ihmettävän tarkoittaa? Millä tavalla hiihtoliitto ja Oula Mälkettä kuuluu toisistaan? No kato, minä olen siellä. Minä olen siellä hommissa valvomassa doping-testien ottoa. Naisten doping-testien ottoa. Naisten doping-testien ottoa? Jotain. Jaha. Minkä takia juuri sinä olet siinä valvomassa? No sitähän minäkin ihmettelin, mutta sanovat vain ne pomomiehet, että älä se Oula kuule ihmettele, että sinä olet elävästi aikana kusettanut niin paljon naisia, että sinä olet ainoa oikea ihminen siinä. No se täytyy uskoa. Oli, on se, mutta muuten jupa saa homma, että sanoo. No on varmasti. Kuule Oula, yksi asia mulla pistää silmään tuossa sinun... puku kokonaisuudessa, kun on muuten Lapin puku päällä, ne. On viimeisen päälle 4 tulee hatut ja kaikki komeasti, mutta nuo kengät minua on ihmetyttää, kun sulla on noissa kenkien kärjissä tommoset kiiltävät lätket, mitä ne tarkoittaa? Ne ei ole mitään kiiltäviä lätkiä, ne ovat peilin palasia. Ja nämä kengät sattuvat olemaan minihame-kengät. Mä olen itse keksinyt ne. No, sopiiko ne minihameiden kanssa tommoset kengät? No ei se sitä tarkoita, mutta ne on semmoinen. Mie kerron sulle. No kerro. No katsokka, mie satun saamaan tuommoisen vastakkaisen sukupuolen likelle, niin mie tuonne pikkusen kengän kärkiä sinne hamevälikköön tuonne alas ja kattelen sieltä, että minkälainen siellä on laskeutumisalusta. Ai jaa. Että tämmönen tappaus, mutta kuule nyt alkaa, mie lähden taas tuolla linksillä liikkeelle, että mie jouva elepää tässä jorisehmään, että... Selvä. Sano terveisiä itselle. No niin, hyvä jatkoa sulle. Terve. Terve.